se nos han hecho tapas. No, Rinteen kannattaa. Hurras ja muutakin oli ehkä vähän hämmentystä, että tälle muutama tunti sen valinnan jälkeen, niin vähän sellainen odottavan hämmentynyt tunnelma taitaa olla edelleen. Sieltä on kerrottu, että osa ihmisistä asteli kävellen ulos, eli se itkien ulos. No varmaan sitäkin, että... No kyllä siellä joillekin varmaan hyvin tunteella tässä puolueessa eletään, niin osahan siellä... Siellä toki varmaan myös kyynelehti, että joillekin on vähän ollut sitten hankalampi paikka, että kyllä sitäkin tapahtuu, että ei sitä kieltämään pääse. Mutta ei sieltä mitään sellaista kansanjoukkoa ulos ole kävellyt, että ehkä ne on sitten tämmöisiä henkilökohtaisia fiiliksiä, mitä ihmiset on sitten tuonut tämmöisessä tilanteessa esille. Niin, no mitä henkilökohtaisesti ajattelit sillä hetkellä? No pikkasen yllättynyt olin, mutta tämä kisahan on ollut tosi tiukka, että en olisi löynyt vetoja kummankaan puolesta, että miten tässä käy, että tosi tiukka kilpailu ja ehkä pikkasen yllättävääkin ainakin näin ajattelisin itse. Mia Hahtala, et etukäteen ole kertonut kumman puolella olet, niin kerrotko nyt jälkeenpäin, että kumpaa äänestit? No tai on pitää tämän vaalisalaisuuden loppuun saakka, kun on kerran sille tielle päättänyt lähteä. No Antti Rinne nyt sitten on valittu, mitä odotat häneltä? Se, minkä niin kuin henkilökohtaisesti odottaisin, on se, että pystyisi viemään tietyllä lailla meidän puolueesta piirun verran vasempaa. Ja sitten toinen asia, mikä on niin kuin hyvin merkittävä, mistä nyt tässä kansan syvistä rivistä tämä tietynlainen liikekin on lähtenyt, niin on se, että meidän oma järjestökunta ja meidän kuntalaisia ja kansalaisia pitää kuunnella vähän paremmin. Että se on ehkä semmoinen toimintatapa, mitä sitä kiittämään. Ne on ehkä semmoiset välimäiset sieltä. Eli piirun verta vasempaan ja enemmän keskustelua kuin kaipaa. Kyllä ja semmoista ehkä koko puolueorganisaation läpi ihan siltä ruohonjuuritasolta sitten sinne johtoon asti, niin sitä semmoista yhteistyötä ja yhdessä tekemistä ja näitä linjanvetoja yhteisesti, niin sitä kaipaisin enemmän. Että toivoisin, että ja uskonkin siihen, että Rinteen johdolla se onnistuu. No miten tämä piirun verran vasempaan meno luonnistuu? Miten se tehdään? No vaikea kysymys, mutta kyllähän se niin on, että meidän puolueen puheenjohtajan tehtävänä on noudattaa puoluekokouksen ja myöhemmisten puolueen valtuustolinjauksia. Että täällähän me ollaan puoluekokouksessa nyt linjaamassa erinäköisiä asioita. Just tuossa äänestettiin varapuheenjohtajista, että se on tietyllä lailla niin kuin puoluekokouksen tehtävä linjata. Ja kyllä tällä ilmeisesti tahto tuntuu olevan siihen, että tätä puoluelinjaa täytyy jollain lailla uudistaa. Että ei ole tyytyväisiä ja varmaan osin siihen liittyy tämä puheenjohtajavaali, mutta varmasti monta muutakin aloitetta. Ja tuossa ohjelmatyössä tulee sitten semmoisia ulostuloja, mitkä on sitten minun mielestä ainakin piirun verran vasemmalla jo tässä vaiheessa. Selvä. Vielä Mia Hahtala, kysyn sellaista, että kun nyt sen verran Antti Rinne on niin kuin näistä painotuksistaan sanonut, että hän niin kuin painottaa talouskasvua ja työllisyyspolitiikkaa, niin näetkö, että nyt myös Itä-Suomi voisi hyötyä tässä jollain tavalla? Kyllä se varmasti näin on, että siitä hyötyä on. Tietysti toinen puoli on se, että puheenjohtaja luottaa ja puolueen väen ja puolueen valtuuston pitää sitten myös näitä linjoja laatia niin, että meillä on puheenjohtajalle sitten myös niin kuin antaa selkänojaa sille toiminnalle, että yhdessä tämä asia niin kuin tehdään. Ja puolueen valtuusto on koolla? Tarkkaa päivämäärää en tiedä, kun tässä tänä päivänä ja huomenna niitä valintoja siihen puolueen valtuuston tehdään, mutta todennäköisesti pikimmiten. Joo, mitäs Mia Hahtala, nyt teidän kokous siellä jatkuu tänään? Suomi on varmaan lauennut, niin nyt sitten... Kyllä, meillä on tässä nyt käsitteillä terveyspoliittiset aloitteet. Aloitteet yhtäkin äänestellään ja sitten ruvetaan käymään muita perhepoliittista ohjelmaa. Ja tuossa odotellaan varapuheenjohtajan vaalin tuloksia ja sitten meillä on illalla puoluekokous illallinen ja huomenna sitten jatketaan. Sitten kovaa työtä. Perustyötä teette siellä. Kyllä, hyvä. Kyllä. Ei muuta kuin hyvää jatkoa sinne Seinäjoen suuntaan. Kiitoksia.